Yeah, bitch! Fuck you! Okei, niin, eli vaikka Resident Evil 7 toikin takas sen, että sä tutkit samoja ympäristöjä koko ajan, sä selvität niinku avainputsleja ja yrität väistää vihollisia, säästää ammuksia sun muuta, se on silti niinku huomattavasti enemmän anteeksi antava kuin mitä nämä ihan vanhat resit on. Eli näissä niinku, justiinsa inkriponeita ei ole läheskään niin paljon, se lämänteko, HP-esineiden saanti sun muu, niin se on vielä nihkeämpää. Eli tässä meidän pitää olla vielä varovaisempi. Plus totta kai nämä tankkikontrollit ja sun muut valmiit kamerakulmat on pikkasen meitä vastaan ainakin aluksi, ennen kuin niinku oikeasti oppii ohjaamaan sitä hahmoa. Ja ei huolta, mä en aio puhua tähän malliin koko saakelin läpipeluta, mutta mä vaan, koska mä tiedän, että siellä varmasti on katsojia, ketkä ei ole Resident Evil remakea tai vanhoja resejä koskaan pelannut, niin ihan vaan, että tulee niinku sitä infoa esille. Tiedätte vähän, niinku, mistä on kyse ja mitä tapahtuu. There's a corpse collapsed on the floor like it was an instant death. What the hell happened in this mansion? En tiedä, mutta tässä on nähtävästi ollut tyyppejä jonkin sortin BDSM-leikeissä tässä käytävässä. Linnunhäkki. A large birdcage. There's a dead raven inside. Oh no. Ja ei, näitä ovenavauksia ei pysty skippaamaan tässä. Ne toimii niinku latausruutuina. Okei, siinä on kuollut zombi. Täällä meillä on herpejä sitten, pitää muistaa se. Jossain vaiheessa tulee liikaa otettua siipeä, niin voi tulla täältä hakemaan sitten vähän apua, vähän jeesiä. Mitäs täällä on? Me ollaan kakkoskerroksessa muuten nytte. Okei, tossa on, toi on yksi avain, mikä avaa ovia pitkin tätä mansioni, mutta jos me otetaan toi avain nytte pois, nämä seinät sulkeutuu ja semmonen se piikki juttu, minkä ohi äsken mentiin, se tulee tappaa meidät. Meidän pitää ensin löytää jotakin, mikä me saadaan tuohon tilalle ennen kuin me otetaan toi avain. Kato, se on ritari. There's an inscription on the shield. Death is everything. No hitto vie. Se on lukossa, Emblem of a Helmet. Eli meillä on armori, miekka ja kypärälukkoja. Tullut jo ties kuin monta vastaan. Meikäläinen osti ton Nioh-pelin, mikä julkaisti tässä ihan vähän aikaa sitten. Se semmonen vähän niinku Dark Souls, mutta se sijoittuu niinku Japaniin ja siinä niinku samurait on se pääidea. Ja se on ollut tähän asti todella hyvä. Me ollaan kaverinkaan pelattu... Oh fuck, se on lukossa. No! Ollaan kaverinkaan aika ahkerasti pelattu sitä ja siis niinku... Oh hitto, eihän siihen osu tästä vielä. Tuu tänne. Ei mitään helvet! Ah, fuck you! Ah, se kuoli, hyvä. Jos jumpin alle tulee toi tommonen verilammikko, niin se meinaa, että se on kuollut. Okei. Kato, GameCube-peli, missä toimivia peilejä. Ja silti jotkut modernit pelit ei pysty siihen. Tosta nuoli. Mihinköhän me voitais tätä käyttää? Katotaas. Tästä vaan examine. The arrowhead looks like it can be removed. Arrowhead. The arrowhead is made from peridot, sometimes referred to as poor man's emerald. Okei, me saatiin nuolen kärki. Ja tossa on ammuksia tossa peilineessä. Thanks. Lataaminen onnistuu kätevästi inventaariosta. Tämä hahmo voi myös ladata ihan itse, kun sen ammukset loppuu, mutta se on huomattavasti hitaampaa ja erittäin huono idea silloin, jos vihollinen on tulossa päin. Okei, okay, you unlocked it. Minnehän tää vie? Okei, me ollaan sen dining roomin yläpuolella nytte. Elikkä, jos me mennään nytte vasemmalle, niin me päästään sieltä takas eteishalliin.
Let's go! Op, tossa on daggeri. Kiitos. Ja voidaan käydä itse asiassa heittämässä toi nuolen pää jo nyt sinne, niin päästään eroon siitä. Tää peli on yhtä muistamista. Mulla menee hetki päästä tähän rytmiin taas. Useat teistä sano siellä, että teitä remake kiinnostaa. Mä olin tosi iloinen lukiessani niitä kommentteja, että haluatte tätä nähdä. Ja jos siellä on siis tyyppejä, ketkä on remakeja justiinsa ennen pelannut, niin toivottavasti viihdytte. Ja olkaa kilttejä kommenteissa, kun huomaatte mun kämmäävän jotakin tai unohtavan tehdä jotain. Ja te, ketkä ette ennen ole mitään nähnyt, niin hei, ottakaa hyvä asento, ottakaa teidän lempijuotava ja nauttikaa matkasta. Koska siis ihan niinku tunnelmassa puolesta, niin nämä vanhat Resident Evilit on, nämä on niin nannaa. Niin mä en periaatteessa näe mitään syytä, jos te piditte seiskasta, niin mä oon aika varma, että tuutte pitämään näistä vanhoistakin. Kieltämättä tässä ei oo yhtä niinku, ehkä härski tai niinku pimeä juoni kuin mikä olisi niinku Resi 7 ollut. Mutta tässä on kyllä se ihan oma kauhuelementtinsä myös. Ja tää pelihän alun perin julkaistiin, oliko nyt 2001 vai 2002. Niin tää on yksi niitä sellaisia pelejä, mitkä ikääntyy todella hyvin. Että ne on edelleen täysin niinku pelattavia ja ne tuntuu hyvältä pelata. Niinku silloin ihan ekoinakin päivinä. Täällä on avain. Okei, me saatiin avain tosta kirjasta. Ja kirja sanoo... The Four Masks. A mask that speaks no evil, a mask that smells no evil, a mask that sees no evil, a mask that cannot speak, smell, or see evil. When all four fall into place, evil will awaken. No hitto, sehän kuulostaa hyvältä. Ja se varmaan ei oo toi iso fucking Dracula-arkku, mikä tuolla katossa roikkuu, joten ei tässä mitään. Tässä on tämmöset naamat tässä seinässä, joten meidän ihan ensimmäinen niinku tämmönen major focus on, että me löydetään noi maskit. Ja tuuan ne tänne. Tsekataas muuten, että mikä avain se oli, mikä me saatiin. Se on miekka-avain. Missäs kaikkialla meillä oli miekkoja? Ootas nyt. Yritän muistaa, yritän miettiä. Katsotaan, kyllä niitä vastaa tulee. Yksi saattoi olla kyllä ihan tossa eteishallissa. Eiku, oliko se kypärä? Kato nyt, kun mä muistan, niin saakelin hyvin. Joo, no itse asiassa, jos se miekka-avain menee tänne, niin mennään tänne ensin. Kyllä tää koko mansion tulee meille tutuksi tässä pelissä, no worries. Se on tässä alussa, kun yrittää miettiä, että mikä olisi ehkä se paras reitti mennä, mutta enhän mä mitään muista. Ja myöskin muuten se, että jos joku muistaa Resident Evil 1 täysin ulkoa, minne mennä, mitä pitää tehdä, niin se ei välttämättä tässä remakeissa ihan auta. Koska tässä remakeissa jotkut huoneet on muuttunut, ja justiinsa se, että mitkä ovet on alun perin lukossa ja mitkä ei, ja mitkä avaimet menee mihinkin, niin ne on vaihtunut. Tähän on myöskin lisätty, joo, tähän on lisätty yksi aika iso juttu, mitä mä en kerro, mikä se on. Ai niin, näitä avaimia ei pidä käyttää erikseen. You use the sword key, okei. Okay. Siitä saatiin se auki. Onpa täällä hiljaista. Tätä voi muuten liikuttaa, koska se on tommonen selvä 3D-modeli. Oh jes, hyvä. Hyi helvetti. On ihan absoluuttinen hiljaisuus ja sitten yhtäkkiä tulee ääni. Yäk.
Resident Evil 1 ja Silent Hill 1, molemmat oli tavallaan niinku ne go-to-kauhupelit silloin aikanaan PlayStation 1. Mutta just se, missä Silent Hill 1 on niinku ihan, se on psykologinen kauhu, se on oikeasti todella semmoinen ahistava ja niinku, siis pelottava. Resident Evilit omasta mielestä on aina ollut ne vanhat, niin ne on ollut enemmänkin semmosia niinku jännittäviä kuin oikeasti pelottavia. Just niissä viholliset kovat äänet yhtäkkiä, sellainen niinku, joo, jos tylysti puhutaan, Resident Evilin kauhu on ehkä aina ollut vähän ns. Halpamaisempaa kuin Silent Hill, mutta se, oho, tiirikka kävi tähän. Mutta Resident Evilin kauhutyyli on niinku silti, se ehkä on niinku, onks täällä vitun koiria, helvetti. Okei, tää on täynnä herbejä tää meistä, pitää muistaa tää. Otetaan tämän mukaan, tää me tarvitaan myöhemmin. Okei, joku kasvikemikaali. Resident Evilin kauhu on aina ollut vähemmän psykologista. Se teki näistä peleistä paljon helpompia pelata myöskin nuorena. Se oli semmoista kauhua, mitä ehkä kesti. Mä pelasin Silent Hill 1 demoa aikana. Ja siis se oli ihan kamalaa. Mä muistin, niin nuorena ehkä Resident Evil pelaski, vaikka on se aika niin kuin, jännittävää, sieltä tulee zombia, huujetta. Mutta Silent Hill oli ihan siis semmoinen, että se niin kuin aiheutti suoraan fucking painajaisia. Siitä ei tullut yhtään mitään. Siellä on kylpyamme täynnä vettä. It's full of dirty water. Remove the plug. Yes. Voi ei! Mä oletan, että se oli varmaan se haju, mikä aiheutti ton oksentamisen, eikä se, että se just fucking Dead Space stomppas ton zombin paskaksi. Harmi, että tässä ei voi käyttää jalkoja aseena, se voisi one-shottaa kaikki. Paitsi oikein joo, jos maassa oleva zombi saa susta kiinni, niin silloin Jill tappaa sen yhdestä, se polkaisee sen pään tohjoksi. Pitäisi sitten Dead Space 2 kyllä pelata joskus. Siinä pystyy sarja stomppaamaan, se on aika tehokas tapa päästä niistä vihollisista eroon. Missäs mä nyt oon? Tota noin nänni. Meillä ei, okei, me itse asiassa me halutaan päästä item boxille ennen kuin me mennään minnekään muualle, koska meidän inventaario on täys. Ootas nyt. Joo, mennään tänne. Aha, kukas se siinä? Mulkku! Yes! Just ja just, kuoliko se? Yes, se kuoli, hyvä. Okei. Herbi, muistetaan se. Eli meillä on herbejä nyt siellä pihalla, meillä on herbejä siellä vaaliruskeassa käytävämestassa ja sitten meillä on yksi herbi tossa. Ja tässä on meidän ensimmäinen itemruumi nyt. Itemruumi, safe roomi. Ja yksi parhaista safe room themeistä, mitä koko sarjassa on. Oh, damn boy. Mitäs tämä sanoo? Special instructions for the disposal of dead bodies. We have new information regarding these beings. They may appear to be dead, but in fact they are able to come back to life. However, there are ways to prevent them from becoming active again. Currently, there are two known methods to cease their resurrection. One, incineration. Two, destruction of the head.
If further methods are discovered, you will be notified immediately. Meanwhile, to those who still have the will to live, oil has been placed on the first floor of the mansion. Take as much as you need. You'll need something to light it with, which you'll need to find by yourself. Eli, joo, tässä nyt on se mekaniikka, mihin mä vihjasin aikaisemmin. Jos, kun tässä pelissä tappaa zombin, jos sitä ei polta, tai sen päätä ei tuhoa, se herää henkiin. Ja niitä otuksia kutsutaan Crimson Headaches. Ne on helvetin nopeita, ne tekee ihan saatanasti lämää, ja ne kestää paljon. Joten, esimerkiksi toi zombi tuossa huoneen ulkopuolella nytte, jos me ei saada poltettua sitä tarpeeksi ajoissa, niin se lopulta nousee Crimson Headinä ylös, ja on helvetillinen ongelma, jos me halutaan tulla käymään täällä huoneessa uudestaan. Tossa on tommonen astia, mihin me voidaan ottaa tota kerosiinia tosta astiasta, mutta me tarvitaan myöskin vielä sytkäri, että me voidaan sytyttää ne. Joten se on ongelma. Oispa meillä haulikko. Katsotaas, toi puukko lentää tonne laatikkoon nyt, ja se ei tule sieltä enää ikinä pois. Ja tätä kemikaalia me ei tarvita vielä, joten toikin saa mennä tonne vielä vähäksi aikaa. Joten me tehdään meidän ensimmäinen save nyt tähän. Me voidaan myöskin seivata ainoastaan silloin, kun meillä on Inkriponi, joten meidän pitää olla aika konservatiivisia meidän seivien kanssa. Me ei voida seivata ihan jatkuvasti, mikä myöskin meinaa sitä, että meidän pitää olla tosi tosi varovaisia, kun me mennään täällä mansionissa, koska jos me kuollaan, me saatetaan joutua tekemään ihan helvetisti juttuja uudestaan ja uudestaan ja uudestaan, että me päästään siihen, mihin me jäätiin. Mikä meinaa sitä, että meikäläinen joutuu varmasti leikkaamaan ihan helvetisti kuvamateriaalia tämän pelin aikana. Mutta mikä siinä? Ei se olisi resi, jos ei tarvis. Mä en ota sitä kanttiinia nyt vielä mukaan, koska mulla ei oo sitä sytkäriä. Mä tarvin sen ensin. Mä vaan helvetti muistan, mistä sen saa. Ootas nyt. Joo, kyllä. The doorknob looks like it's ready to fall apart. Go through anyway. Juu, tuskin se nyt heti putoaa. Täällä on, tossa on huone, mikä on lukossa. The Spencer Family Emblem is carved into the doorknob. Elikkä taas yksi uudenlainen avain, mikä meidän pitää löytää. Se on lukossa. Armori, zombi, fuck off! En jää tappele. Jei. Tässä oli ovi. Let's go through! Meillä täällä on joku kiva pien teehuone, missä seurustellaan muiden aristokraattien kanssa, juodaan helvetin kallista kissakahvia ja siinä on haulikko seinällä. Otetaan toi Inkriponi messiin. Itse asiassa on paras ottaa messiin kaikki, mitä tässä huoneessa tällä hetkellä on. Dagger, kiitos. Onneksi noita voisi täkätä. Jos me pelataan meidän kortit tarpeeksi hyvin, niin meillä voi jossain vaiheessa olla niin paljon daggereita sun muita, että meidän ei välttämättä tarvi edes olla niin huolissaan siitä, nappaako zombi meistä kiinni. Kattokaa, piru vie haulikko. Just kun puhuin, että oispa haulikko. En mä suinkaan tiennyt, että se on täällä, nimittäin. Oh no! Mitä mä teen? Help! Ei se oikee. Oh fucking no! Help! Help! Apua saatana! Hetkinen. Apua!
Mitä vittua?